your SOP's passenger Jennifer Thompson. Please proceed to gate number 37C for immediate boarding. Thank you. Passenger Jennifer Thompson. Matkustaja Huhtinen matkalla Roodokselle. Ottaisitteko yhteyttä lähtöpohtiin 24? Kiitos. Please proceed to gate number 37C for immediate boarding. The gate is now closing. Passengers Pereira, Thompson and Wayne, gate number 37C. Thank you. Matkustaja Huhtinen Markus. On tästä nyt täältä lähtöpohtiin 24. Kiitos. Your attention please, last passengers on Finnair's flight to Brussels. Please proceed to departure gate 21 for immediate boarding. Your attention please, this is our final call for passenger Wellington Ferreira on your way to London Heathrow. Please hurry up to the gate number 37C. The gate is now closing. Passenger Wellington Ferreira.
tämä on viimeinen kutsu Norwegian lennolla DY5824 Dubliniin. Portti sulkeutuu. Pyydämme viimeisiä matkustajia viipymättä saapumaan portille 37E. This is the final boarding call for Norwegian 1582 to Dublin. Gate is closing. We kindly ask all remaining passengers to proceed to the gate 37E for immediate boarding. Passenger Gabriel B, please contact Starbucks cafeteria in arrivals call 2B. Passenger Gabriel B. Huomio viimeisiä matkustajia Finnairin lennolla AY917 Berliiniin. Pyydetään saapumaan lähtöportille 31E alakertaan, josta meillä on vielä bussikuljetuskoneelle. Kiitos. Your attention please, the last remaining passengers on Finnair flight AY917 to Berlin. Please proceed to the gate 31E downstairs. We still have the bus transportation to the aircraft. Ja Norwegianin lennolla DY5610 Ouluun. Turvallisuuden ja matkamukavuutenne vuoksi ainoastaan yksi käsimatkatavara on sallittu matkustamaan. Lentämä on tänään täynnä, jonka vuoksi teillä on nyt mahdollisuus luovuttaa käsimatkatavaranne kuljetettavaksi koneen ruumassa. Pyydämme teitä ottamaan yhteyttä porttihenkilökuntaan. Kiitos avustanne. Attention please, this is announcement for passengers traveling on Norwegian flight DY5610 to Oulu. For your own safety and comfort, only one piece of carry-on baggage is provided on board. As we have a full flight today, we invite you to check in your carry-on baggage free of charge. Please contact gate personnel. Thank you for your cooperation. Your attention please, passenger Kurt Matthias. Please proceed to the gate 31E. Thank you. Huomio matku.
7E. Pyytäisin mennä matkustajia nimellä Anttila sekä Turunen saapumaan viipymättä lähtöportille 23. Lähtöporttinne on sulkeutumassa. Matkustajat Anttila sekä Turunen, yhteys lähtöporttiin 23. Portti sulkeutuu. It was not the fact at all, it was really solving the custom image problem as you described your customer. Which I would say you putting myself in touch was really in charge to the customer by giving this kind of specific support. So it was definitely not kind of a Please proceed to gate number 14. Gate closes.